Joo, hyvät ystävät, bästa vänner. Ajattelin vähän muistella ensin vanhoja. Kuulun nimittäin sukupolveen, jonka piti opetella asioita ulkoa silloin kouluaikoina. Ja tapasin nimittäin erään kouluaikaisen ystäväni tässä ja muistelimme kauhulla paria asiaa. Ensimmäinen liittyy kertotauluun, jolla ei ole kyllä mitään tekemistä veden kanssa, mutta toinen muisto kyllä liittyy sitten veteen. Nimittäin meidän opettajalla oli semmoinen uskomus, että kun hän jakaa lappuja, joissa lukee vaikka 6x3=18 ja hän pitää kilpailuja, niin siitä, että kuka saa eniten lappuja ja opettelee ulkoa nämä taulut, kertotaulut, niin on hyvä oppilas. Ja näin kävi, että minä osasin vain 7x7, 49, ja keräsin vain niitä lappuja, mutta tämä minun ystäväni vastasi aina 24, joskus osui, joskus ei kohdalle. Ja jos ei osunut kohdalle, joutui koulu eteiseen häpeämään. Mutta toinen asia, mikä meidän piti opetella ulkoa, oli sitten Suomen vesistöt. Ja se oli kyllä aika vaikea juttu, koska vesistöjä oli aika paljon. Niistä sitten kuulusteltiin. Siitä ei ole minulle jäänyt mitään muuta mieleen, että on olemassa Kokemäen joki ja että siihen yhdistyy Hämeenlinnan ja Tampereen kautta joitakin vesiä. Mutta että onneksi te tiedätte nämä vesistöasiat paljon paremmin. No, vatten är faktiskt den viktigaste som finns, eikö totta? Vesi on tärkein, kuten ilmakin. Kemiallisena yhdisteenä se on hirmu yksinkertainen, mutta sitten kuitenkin kaiken elämän ehto. Se on semmoinen vanha sanonta. Se on myöskin luonnonvara, joka kuuluu ihmisten perustarpeisiin ja kaikkeen elintärkeään maapallolla ja kaikkeen ekosysteemienkin kannalta. Hydrosfääri, niin kuin tiedätte, ei ole pelkästään pintavesiä, vaan myös pohjavettä, jäätiköitä sekä ilmakehään että kasvillisuuteen sitoutunutta vettä. Ja jos ajattelee tämän päivän uutisia siitä, mitä valtamerten tilasta kerrotaan esimerkiksi muovihiukkasten määrän suhteen, niin tietysti huolestuttaa, puhumattakaan jäätikköjen sulamisesta. Pintavesien suhteen tilanne Suomessa ei kauhean huolestuttava ehkä ole, mutta jos ajatellaan pohjavesiä, niin ainakin sellaisen tiedon luin jostakin, että eurooppalaisissa kaupungeissa 60% käytetään liiallisesti pohjavettä. Eli meidän yhteisen maapallomme hydrosfäärissä on paljon asioita, joiden eteen tarvittaisiin kansainvälistä yhteistyötä ja sen merkitys pitäisi ymmärtää. Meillä on maapallossa käytössä 1% vesivaroista ja itse asiassa 1,2 miljardia ihmistä, jotka eivät saa päivittäin puhdasta juomavettä. No, me Suomessa emme joudu tämän puhtaan juomaveden puutteen äärelle kovinkaan usein. Käytämme talousvesissä 128 litraa vettä päivittäin ja se kuluu vähemmän hyödylliseen, tai sitten tietenkin se riippuu näkökulmasta, sehän menee suihkuun ja WC:n käyttämiseen valtaosin. No, jos maapallon pinta-alasta 70% on suurin piirtein vettä, niin ihmisestä suurin piirtein saman verran. Ja soluissahan se on tavattoman tärkeä, myöskin verestä suurin osa on vettä, jotenka siis vesi on meissä ja meidän lähellämme koko aika läsnä. Ja jos sitten katsotaan tätä Suomen vesistön tilannetta, niin noin keskiarvoltaanhan varmaankin pintavesien ekologinen tila on aika hyvä. Mutta jokipituudesta 35% on hyvää heikommassa tilassa. Ja en tiedä, päteekö tämä nyt juuri Siuntiojokeen, mutta kuitenkin 15% järvipinta-alasta on hyvää heikommassa tilassa. Ja tietysti meillä Siuntion näkökulmasta tärkeä tieto on myöskin, ja aika huolestuttava tieto, se, että 75% rannikkovesien kokonaispinta-alasta on hyvää heikommassa tilassa. Ja senhän me tiedämme ihan puhtaasti veneillessä tai kalastaessa tuossa merellä, jonne myös Siuntiosta on pääsy. No,
siuntion näkökulmasta varmaankin täytyy puhua vedestä myöskin siitä näkökulmasta, että mikä on kunnan osuus vesihuollossa. Suomalainen vesihuolto on jälleen kerran kansainvälisessä vertailussa aika korkealuokkaista. Meillä on puhdasta talousvettä kattava vesihuollon verkosto ja meillä on aika tehokkaat jätevesien puhdistusjärjestelmät. No, tämä on hyvä uutinen paitsi ihmisille, niin ennen muuta tietysti myös ympäristölle. Itse asiassa suomalainen talousvesi on kai katsottu puhtaammaksi mikrobien suhteen kuin mitä pullotettu vesi. Mutta tiedämme myöskin ihan hyvin sen, että eihän tämmöinen puhdas talousvesi mikään itsestäänselvyys ole. Ja jos ajatellaan sitä, että mikä juuri kuntien tai julkisen vallan tehtävä on, niin sen tehtävä on tietysti huolehtia siitä, että julkiset hyödykkeet, luonnolliset monopolit, joihin liittyy myöskin vesihuolto, pysyvät kunnossa. Nimittäin kunnathan ovat lakisääteisesti velvollisia huolehtimaan vesihuoltopalveluista, ja kuntien omat laitokset huolehtivat tästä valtaosasta vesihuollosta. Kun puhutaan, niin varmaan aina kunnissa puhutaan myöskin rahasta, mutta toivon mukaan ei kuitenkaan ryhdytä puhumaan kilpailutuksesta. Tämä on minusta hyvin tärkeä asia, koska olen sitä mieltä, että tavallaan tässä markkinauskoisessa ympäristössä, jossa elämme, pitäisi aina ajatella, että luonnolliset monopolit ovat osa markkinataloutta ja että julkiset hyödykkeet ovat sellaisia, jotka kuuluvat kaikille, ja jos ei nyt vesi ole sellainen, niin mikä sitten? No, joka tapauksessa kuitenkin vesihuollonkin suhteen on kovasti paineita. Monet vesihuoltolaitokset kunnissa painivat talousongelmien kanssa, koska Suomi on harvaan asuttu maa ja verkot ovat aika pitkiä, niissä on aika paljon sitoutunutta pääomaa ja ne ovat taloudeltaan uineet aika syvässä. Sitten tietysti pienissä vesilaitoksissa on ollut ongelmia nimenomaan juuri ammattitaitoisen henkilöstön turvaamisessa ja kuten tiedämme uutisista ja tapahtumista monilla pikkuasioilla, tapahtuvatko ne sitten vesilaitoksissa, verkossa tai jotenkin muuten, voi olla aika dramaattisia vaikutuksia ihmisten elämälle. Eli että vesihuoltolaitoskin on sellainen toiminta, jota pidetään itsestäänselvänä, pidetään niin kuin selvänä, että se toimii hyvin, mutta niinhän se ei ole. Koko aika siihenkin pitää panostaa ja huolehtia siitä, että ne toimivat hyvin ja ammattitaitoinen henkilökunta huolehtii näiden laitosten toiminnasta. Kun lainsäädäntö edellyttää nyt kunnilta sitä, tai on jo jonkun aikaa edellyttänyt sitä, että näitä talouskysymyksiä hoidetaan niin, että vesihuoltolaitosten pitäisi itse pystyä kustantamaan investointinsa, niin myöskin veden hintaan liittyy korotuspaineita, ja me täällä siuntiossakin olemme olleet tämän asian äärellä, joka suututtaa kuntalaisia, mutta toisaalta pitäisi myöskin tietysti ajatella näin, että jos meillä on hyvä jätevesien käsittelyjärjestelmä ja kattava verkko, niin kyllä se myöskin jotain voi maksaa. No, kunnissa mietitään varmasti myöskin tätä kokoluokkaa ja paineet ovat kovat yhdistämisiin liikelaitoskuntayhtymien tai osakeyhtiöiden kautta. Ja sitten tietysti mietitään myöskin käyttötoimintojen yhdistämistä, koska sillä tavalla voidaan parantaa toimintavarmuutta ja kustannustehokkuutta. Mutta niin kuin sanoin, niin Suomi on kuitenkin harvaan asuttu maa ja jollakin tavalla tuntuu siltä, että juuri tänä päivänä puuttuu ehkä viranomaisilta ja ainakin jossain määrin päättäjiltä käsitys siitä, että miten kuitenkin aika isoa Suomea pitäisi hoitaa. Kaikki sellaiset ratkaisut, jotka liittyvät keskittämiseen ja suuruuden ekonomiaan, eivät yksinkertaisesti toimi. Ja sen takia tietysti pitäisi olla tilaa aikalaiselle rikkaudelle ja monimuotoisille organisaatio- ja järjestämisvaihtoehdoille. Ehkäpä myöskin vesihuollossa. Mutta varmaan tässä olette asiantuntevampia kuin minä ja kommentoitte tätä kysymystä jossakin vaiheessa tätä seminaaria. No, tänään juhlistamme Länsi-Uudenmaan vesi- ja ympäristö ry:n 40-vuotista toimintaa jokien äärellä. Yhdistyshän on hyvin tärkeä alueellisen vesiensuojeluyhdistyksen
toimintakenttä ja palveluntarjoaja ja varmasti myöskin meille siuntiolaisille. Alltså idag firar vi Västra Nylands vatten och miljös 40 års verksamhet ja teemaksi valikoitui Siuntionjoki, mikä sen hienompaa. Kuulemme tästä aihepiiristä eri näkökulmista, niin historian, kulttuurin kuin vesien virkistyskäytön, hyötykäytön ja niin edespäin näkökulmasta. Ajattelin teille siteerata muutaman oman ajatelmani Siuntionjoesta, jotka kirjoitin eräästä valokuvateosta varten. No minä en ole mikään runoilija, jotenka nyt ei pidä ollenkaan kiinnittää huomiota sitten loppusointuihin eikä muuhunkaan, pelkästään vain ajatukseen. Ensimmäinen on tällainen. Kerro jokitarina. Kerro hurjista viikingeistä, suolalla lastatuista laivoista, lastenkaarnaveneistä ja kanooteista. Kerro jokitarina. Kerro virran partaalle seisahtuneista hovinaisista, sotilaista, yksinäisistä matkaajista ja kiireisistä ihmisistä. Kerro jokin tarina Kaarina Maunun tyttärestä, Aleksis Kivestä, Helene Sherpekistä ja meistä tietenkin. Vai muisteletko, kuinka mahtavana olet virrannut, kuohunut ja tulvinut, kuivunut ja kärsinyt, mutta aina selvinnyt? Ja sitten. Siuntionjoki on kuin kätketty salaisuus. Se avaa oven uuteen maisemaan, ajattomaan kauneuteen, aavistukseen jostain ennen kokemattomasta, hiljaiseen liikkeeseen, joka keinuttaa löytäjän kaiken olevaisen yhteyteen. Olette tervetulleita Siuntionia alla järdit me komnati sundeo ja Siuntionjoen lähes äärelle. Kiitos.